Moi! Tervetuloa It Gets Faster Now TV-kanavalle. Mä oon Antti. Tänään ollaan varmaan suomalaisille rallifaneille hyvin tutussa paikassa, eli Savon erikoiskokeen alussa. Tuolla on Kessun mutka. Tutkaillaan vähän, miten tämä tie on muuttunut tässä vuosien varrella, erityisesti vuoden 87 Suurajoen erikoista loppuosuutta. Nykyäänhän tämän Savon erikoiskokeen alkuosa on asfaltoitu, mutta meille rallifaneille onnekkaasti se päällyste päättyy juuri tässä, missä alkaa kaikkein paras osuus. Startti on ollut jossain tuolla tuon mutkan takana silloin Suurajoen aikaan, ja tämä tielinja on ollut ehkä ihan pikkusen mutkikkaampi ennen tätä asfaltointia, mutta toki nykyäänkin tässä rallia ajetaan, ja oikeastaan se on vaan hyväkin, että pätkän startti on asfaltilla, niin sitten tie ei mene niin pahasti rikki siitä kohtaa, missä ne autot lähtökiihdyttää. Mutta mennään katsomaan nyt Kessun mutkaa ja katsotaan, onko siellä mitään jälkiä enää 1 000 000 markan kivestä. Nyt ollaan siis täällä Savon ensimmäisessä oikeassa, mihin on tuolta lähdöstä laitettu aika täysiä. Tuohon nyppylälle on vähän ehkä hypännyt ja sitten on tullut tosi yllättävä oikea, vaikka tämä valtionmerkki on tässä ollut muistuttamassa. Niin aika moni tässä onnistui kuitenkin sitten ajamaan tonne leveäksi, ja siellä oli silloin semmoinen iso kivi, jota sanottiin 1 000 000 markan kiveksi sen takia, että siihen oli niin paljon romua syntynyt. 90-luvulla se kivi räjäytettiin pois. En tiedä, onko nämä siitä peruja nämä kivenlohkareet täällä vai onko jostain muualta tullut, mutta voidaan nyt vähän romantisoida ja kuvitella, että nämä on 1 000 000 markan kivenlohkareita, että olisiko jokainen lohkare sitten ainakin 50 tonnin arvoinen. Tällä mutkalla on tosi paljon historiaa ihan jo 60-70-luvulta saakka, ja jopa Timo Mäkinen on ajanut tässä ulos, ja se on ainoa kerta hänen omien sanojensa mukaan, kun hän on ajanut ulos Suurajoissa. Se on ollut joskus 60-luvun alussa, ehkä vuonna 1963, koska silloin tämä pätkä on ajettu toisinpäin. Timo Mäkinen itse on kertonut tämän tarinan Ylen TV-lähetyksessä joskus. Ja myöskin Toyotan tehdastallissa toiminut ja nykyisen Dirtfishillä vaikuttava George Donaldson on myöskin tässä ajanut ulos vuonna 1988. Tämä Savon erikoiskoehan on sikäli tosi hieno rallitie, että tämä on leveä, hyväpintainen, vanha tie, joka on ollut tässä jo satojen vuosien ajan vanhalle hevostielle perustunut. Eli tämä on aikanaan tehty ennen maansiirtokoneiden keksimistä, niin sen takia tästä on tullut tämmöinen kiemurainen, ja onneksi tätä ei ole sitten lähdetty mitenkään suoristamaan ja tasoittamaan vuosien varrella. Erikoiskokeena tämä on niin kääntyilevä ja tekninen, että tämä on usein ollut hitaammasta päästä metsäpätkiä Suurajoissa, vaikka tällä ei ole yhtään risteystä ja on kuitenkin tällaista leveätä valtiontietä. Sitten kun puhutaan monesti näistä isoista teistä, mitä täällä Tampereen lenkillä muutenkin on, niin kuin vaikka joku Uskila tai Siitama, niin nehän on hyvin nopeita teitä kyllä, mutta Savo on täysin poikkeus siihen. Harmi, ettei se nykyään oikein enää täytä MM-rallin standardia, koska tämähän on täysin metsäpätkä. Täällä ei ole yhtään peltoaluetta tai mitään aukeita, eikä tänne tule muuta kuin yksi välitie ihan tonne maalipäähän, niin eihän tänne nyt saada mitään yleisöalueita tehtyä. Silloin 80-90-luvulla, kun tätä ajettiin, niin tämähän oli hyvin suosittu kyllä yleisön kanssa, ja täällähän on paljon sitten ollut myöskin ongelmia yleisön kanssa, ja suuri osa siitä yleisöstä pakkaantui aina sinne 1 000 000 markan kiven paikkeelle, ja ehkä tänne sitten on vaan kävelty, mutta ihan tuhansia ihmisiä täällä on kyllä ollut. Kaikkien on pitänyt tulla lähdön tai maalin kautta. Melkein voi sanoa, että ei missään Jyväskylän pätkillä ole niin paljon yleisöä kuin Tampereella. Tietysti on suurkaupunki lähellä ja tamperelaisia kiinnostaa autoilu kovastikin, ja näissä on tosi paljon yleisöä. Tässä tullaan sitten kanssa yhteen hyvin tunnettuun paikkaan, missä on aina ollut varmaan paljon katsojia ja kuvaajia. Tämmöiset aika näyttävät nyppylät ja hyppyrit. Ehkä jopa toiseen suuntaan. Tää on vähän näyttävämpi. Esimerkiksi vuonna 1993 ajettiin toiseen suuntaan. Ja täältähän tuli sitten silloin pari vuotta sitten ikonisia kuvia, kun Kalle Rovanperä hyppäsi tästä Ralli 1 Jariksella aika hienosti. Ja myöskin hänen nykyinen tallipäällikkönsä Juha Kankkunen on tässä myöskin Tampereen paikallisrallissa, vai oliko SM-ralli, niin B-ryhmän Toyota Selikalla hypännyt sitten niin, että takapyörä meni ojaan. Paljon on historiaa tällä erikoiskokeella. Täällä puolen paikkeilla on myös semmosia mutkia, missä TV-kuvaajia on joskus ollut. En tiedä, oletko helikopterilla tullut tänne sitten vai mihin, mutta
periaatteessa kaikki oli vähän erikoista, niin kyllä tähän Savon erikoiskokeeseenkin sitten keksittiin jotain, nimittäin tätä erikoiskoetta jatkettiin vielä pari kilsaa tästä eteenpäin. Eli normaalisti tämä vasuri on ollut viimeinen kaarre ja maali on ollut ehkä jossain näistä liittymistä tuonne taloihin tuossa sisämutkan puolella. Ja sitten tuolla pätkän alussa niin on tää joku tämmönen vanha, nykyään aika huonokuntoinen asfaltti sitten, minkä takia nyt rallia ei enää pidemmälle tästä ajettaisi, mutta silloin 87 ajettiin ja syy siihen johtuu siitä, että tämä tie, joka tässä Kangasala ja Valkeakosken välillä menee, Kaarina Maunun tyttären tie, niin se meni aikaisemmin tästä näin. Eli Savon tie tuli tuolta, niin sitten tultiin tähän risteykseen, mistä tänne päin lähti Valkeakoskelle ja tänne päin lähti Kangasalle. Ja silloin vuonna 1987 tämä Valkeakosken ja Kangasalan välinen tie oli vielä sorapintainen ja niinpä sitä sitten käytettiin rallipätkänä, mikä on ainoa kerta mun tietääkseni, kun sitä on käytetty rallipätkänä. Myöskin suurajoissa on mahdollisesti joskus ajettu sitä soratietä tohon suuntaan 60-luvulla. Siitä ei ihan varmuutta ole, koska ne kartat on niin epätarkkoja. Mutta onneksi meillä on tästä vuoden 1987 Savon pätkästä todella hyvää kuvaa. Olikohan jopa ihan helikopterista tosta suunnasta kuvattu. Autot tulee tuolta ja nähdään tää liittymäkin siinä helikopterikuvassa. Ja mielenkiintoista on myöskin se, että tiekirjan mukaan tässä liittymässä piti olla shikaani, mutta shikaani otettiin pois, koska kuljettajat vastusti niitä viime hetkellä. Ja sitten nyt kun tullaan tähän Valkeakoski-Kangasalatien risteykseen, niin tää oli siihen aikaan ihan vaan mutka vasemmalle. Silloin kun tää tie asfaltoitiin, niin tästä tehtiin paljon leveämpi ja jonkin verran joitain mutkia suoristettiin. Mä en niitä ihan kaikkia tässä nyt rupea tutkimaan erikseen, mutta pari kohtaa voidaan tässä katsoa, että miten se näytti erilaiselta silloin vuonna 1987, koska silloin täällä tosiaan oli Ylen TV-ryhmä ja niillä oli kameroita maastossa. Ja olisikohan tämän nyppy oikein jälkeen ollut sitten yksi kamerapaikka, mitä me voitaisiin katsoa. Pätkän maaliin, joka nykyään ei enää ole tässä tielinjalla, vaan se kääntyy tästä tänne vasemmalle. Elikkä vanha tielinja tuli tästä näin. Meni tuonne ja kääntyi oikealle ja siellä oli pätkän maali. Näköjään nyt niin poikki, että se kasvaa ihan kunnolla. Puita on jo pidemmän aikaa ollut, että siitä ei enää läpi pääsisi. Noin, tämmöisiin tunnelmiin päädyttiin sitten Savon erikoiskokeella vuonna 1987. Ja näin päättyy myöskin tämä jakso kadonneita pätkiä etsimässä sarjasta. Ja laitetaan tässä kohtaa vielä terveisiä sinne Joensuun suuntaan Ontsalle eli Onni Keroselle OK Motorsportille, joka tämän videosarjan aloitti 5 vuotta sitten tutkimalla Seppälänkankaan erikoiskoetta. Ja nyt sitten ruvettiin jatkamaan tätä ja katsotaan, saataisiko me Ontsakin vielä innostumaan tekemään lisää näitä. Kiitos kun jaksoit katsoa. Palaillaan asiaan. Moikka!